Tervetuloa näin osneppua, tänään me kuvataan Clash Royalea. Joo, jette hyvä idea tulee. Elikkä, mitä me nyt pelaan battleja? Mennään tuosta muutaman battleja. Mitä pystyn noita tormentteja vielä pelailemaan? Mut joo. Eli mitä nyt tässä puhuit? Mä oon kaikki asiat puhunut sitä kertaa. Koitetaan saada tähän videoon muutaman like. Siis niinku muutama, ei niinku paljon, mut ei niinku vähän, se meni niinku muutama. Ei! Ja paljon kun risumiehellä oli risuna, niin niit likee vois tuntua, se ois niinku ihan hyvä. Ja mä ainakin ite ainakin on aika väsyykkiä. Tuhoo se. Ja huomenna alkaa koulu. Ihan anaalista. Mut siis, sitä mä ihmettelen, että miten mä pystyisin spektaan sun peliä. En mä tiedä. Mä en sitäkään tiedä, miten kaikilla on tää skeleton armi. Tuo hälyttömän helppo voittaa, no ei edes helppoa. Kolmasella? Tää? Ootko kolmas areenalla? Olen. Teppo. Olen. Olet. Tuhotkaa ne. Miksi sinä olet vaikka? Koska se on kivaa. Ajattelin, että tuo TV Royalista voisi nähdä mun. Sää tuhoo. Pappa. Tuli. Hiljainen hetki tuli. Tuhoo se torni päähän. Ei tässä nyt sitä yhtään HP:tä pois. Oho, on sillä 430 HP enää. 400, oho. Eikö se melkein saa kato tuhottua sen tornin? Hyvä. Rektaat se niitä huonolla. Itsillä mä rektasin yhden tornin. Pitää tuhota nopea toinen torni. Mene siihen toiseen. Älä mene. Ai mihin toiseen torniin? Joo, mä menen toiseen torniin. No hyvä. Tämppädän. Mä tuun voi tätä pelin ehkä. Mä voitin muuten tän ehkä. Jes, mä voitin tän. Mä oon toivottu, että mä voitin tän pelin. Arvo miksi, koska mä saan noita yhden tornin alas, ne ei saanut mulle yhtäkään. Hyvä. Meikö toiseen battleen? Mene. Jos paljon sulla on trofi? 1073. Minkä mä laitan nyt tähän ekana? Yks voitto ja sä pääsit uudelleen. Laitanko ekana Giantin tänne oikein taakse? Ei, niin laittu ton. Ei. Ketkä tajuu, että yks voitto sä oot uudella areenalla. Ei nää raiskas tää mun torni. Ei, millä mä nyt pysäytän? En millään. No niin, mä kuolin. Käänne. Mulla on enää noin vähän OP:ta tuolla toi yhdellä tornilla. Mitä lähtee vastahyökkä? Ei, nyt ne kummisikin spawnaa tuohon kuin ripulikorttia, tää tuhoutuu. Jes, mä saan niitä yhden torni alas. Saadaan enää toinen torni. Mä. Mä oon tollakin aika helkutisti HP:tä tuolla ihme pikkutornilla. No, on, mutta ei sillä niin paljon oo, kun jää tällä isolla tornilla. On silläkin kuule aika paljon. Onsella.
Mä tuhosin niitä toisenkin torniin. Miks tää... Ja kummiskin lähtee ajaa tämä tapusihäkin päälle. Tei, te voitte kommentoissa kertoa, että pitääks me jotenkin niinku tepon pelejä? Tää ois jännää. Etsillä mä tuhosin te kaikki tornit. Kun mä ei välillä niinku normi battleja, niin mä näen sieltä. Siellä on niinku tulee jotain kattoja, mä en tiedä miten. Mutta... Miks toi... Miks toi tyyppi ei niinku... Hei, mä arena nelosessa. Ootko? Hyvä. Mutta entäs mä tipun tästä heti ekasta tässä videossa? Totta... Mä en vielä yksi battle, sä et tipu. Jos sä ti... Siis... Sun pitää mennä 50 alle siitä rajasta, sit sä vasta tiput. Okay. Sä voit mennä vaikka yhden battle. Jos sä sen häviit, niin sitten... Sun ei kata... Tää pari päivää battleen. Miksei? Koska... Sitten tota... Sä voit kato keräällä... Free chestia ja toivoit, että sä saat uutta kamaa. Nyt sä pystyt saamaan... Tota... Ei voi olla, en voi hävitä. Ei voi olla, en voi hävitä. Ai niin joo. Ai niin joo. Mitä? Niin mä saan lähme legendaryä voin saada. Niin, ne on tosi harvinaisia, mutta sä voit saada esim... Tota... Joo, mähän taitan ehkä hävitä tän battleen, ei mulla oo mitään chanceja. Riderin, Minion Horden, Teslan, Jää, Freestyle ja jäätävän lekan. Pekan. No ehkä sitten en osaa. Jos mä tuhosin yhden tornin. Hova, hova. Ei! Ne sai laitettu tuossa paskakortin tuohon noin. Nyt mun on pakko tehdä tällänen systeemi. Mutta viiden päivän päästä tulee uusi areena. Ai oi oi oi, nyt ne saa tuon tornin tuhottu. Ei saakaan tolla kortilla ainakaan. Toi noita akka ei oikein pärjää. Tykkäät sä siitä noita akasta? Joo. Miks? Miksi? Voitko kertoa miksi? Voitaakaan kiva asia. Ei! Ei voi olla, en voi hävitä. Sun pitää sanoa se sun vastaus täällä. Lopeta. Sä et kuuntele mua oikeasti. Hei, nyt sä et kuuntele nyt mua oikeasti. Ehkä se ei sitten ole. Ei, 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 millä mä tapaan ton? Tää pitää äkkiä käännyt. Ei, nyt on lottu skeleton armi tohon, nyt mä oon mulle pusessa. Ai, olet ihan pissassa. Ei nää raiskaa nää. Nähän tornin. Ei saanu edes alas, hyvä. Mikä mä tuon lainan? Tää luolet, eli arrolit. Kuule, puolustetaan häkeillä. Mä voitin maano taas. Hyvä. Ei voi olla, en voi hävitä. Aika täpärälle meni. Voi mennä, mut niin. Sä oot menny aika monta battleja, niin. Niin. Kun mä, mun pitää odottaa, että mä saan avattua nää romutsestit. Kauan niissä menee? Tossa yhdessä menee 4H30 minne, ennen kuin se avautuu. Eli 4 tuntia, tosi kauan. Ihan älyttömän kauan. Pikkuhiljaa oottelee ja tota... Pitäisikö meidänkin mennä nukkumaan? Joo, mä ajattelin nyt mennä nukkumaan, että joo, tää video on tässä näin. Muistakaa ihmiset, ketkä tilaa Maanon kanava ja tilatkaa tää kanava, ja sitten on vielä tilannut. Eli ketkä ja kommentoikaa ja jakakaa. Ja ei sinne muuta, se olisi ensi pari moro.